Komisario Nikanderin pois jo. Tänne tulee toivotatte hänet terve ja teette jotain kennärän. Kivaa jatkumon tunnetta, kun en ole tavannut joku ei kai sinä kuten tiedät, Turku on suolen perselle eikä. Mutta perusväittämänä mä olen nepolnen. Nikander oli hieno mies, ei vittu sääs. Ja ennen kaikkea poliisi. Poliisi. Hän kuuraa viitosa, niin hän vaan halu niinkä kuulee viimeen kyypää palveleen kaikessa saatana. Ja vaan kaikki mielellään pitää. Lääkkeet! Aivan! Tänään käsittelemme Heimataita. Köysö, ikä 23, komissaari, Minä olen mies, koitetaan tulla Toyota. Miksi sulla on Ei ole! No mitä se? Aikuinen mies Ei pysty hallitsemaan edes omia pierujaan. Ei voida, häivy silmistäni. No niin, pojat. Kaikki on mennyt tähän asti oikein hyvin. Kaikki on mennyt tähän asti oikein hyvin. Vähän liian hyvin. Musta on mennyt semiä. Pöysti! Nikanderilta jäi kesken isotissinen orgasmin. Mä hoidan. Kansainvälisen pirrenkaan nimi on... Toi on se sanoi, jo ollaan ihan hinailu. Missä Pöysti on? Sillä oli jo kennärit. Oh.